Ambulance. Ambulanssi. Blood bag. Veripussi. Blood pressure monitor. Verenpainemittari. Blood test kits. Verikoesarjat. Braces. Olkaimet. Caplet. Kaplet. Capsule. Kapseli. Cough syrup. Yskäsiirappi. Crutch. Kainalosauva. Decongestant spray. Dekongestoiva suihke. Effervescent tablet. Poretabletti. Eye charts. Silmäkaaviot. Eye drops. Silmätipat. Face mask. Kasvonaamio. First aid kit. Ensiapupakkaus. Glasses. Lasit. Hand sanitizer. Käsien desinfiointiaine. Microscope. Mikroskooppi. Oral rinse. Suuhuhtelu. Oxygen masks. Happinaamarit. Paper towels. Paperipyyhkeitä. Plaster wrap. Kipsikääre. Respirator. Hengityssuojain. Rubber gloves. Kumihanskat. Saline bag. Suolaliuospussi. Scalpel. Skalpeli. Scissors. Sakset. Soft gel. Pehmeä geeli. Stethoscope. Stetoskooppi. Surgical mask. Kirurginen naamio. Syringe. Ruisku. Tape. Nauha. Thermometer. Lämpömittari. Tissues. Kudokset. Tweezers. Pinsetit. Wheelchair. Pyörätuoli. Ultrasound machine. Ultraäänikone. X-ray machine. Röntgenlaite. Diseases and conditions. Sairaudet ja tilat. Acne. Akne. Allergy. Allergia. Arthritis. Niveltulehdus. Asthma. Astma. Backache. Selkäkipu. Broken bone. Murtunut luu. Bruise. Mastelma. Cold. Kylmä. Cough. Yskä. Earache. Korvasärky. Fever. Kuume. Flu. Flunssa. Freckles. Pisamia. Headache. Päänsärky. Heart attack. Sydänkohtaus. High blood pressure. Korkea verenpaine. Insect bite. Hyönteisen purema. Muscle cramp. Lihaskramppi. Nausea. Pahoinvointi. Rash. Ihottuma. Runny nose. Vuotava nenä. Smallpox. Isorokko. Sore eyes. Kipeät silmät. Stomachache. Vatsakipu. Sunburn.
Auringon polttama. toothache, Hammassärky. Hei hei kiitos.